Tarapadalla ja meidän... Anybody try to flip you yet? No, yet. Why don't you let somebody in the audience try to flip the fish from these belly boats? Nämä todellakin erittäin tukevia, että tällaista... Give us your best try now, guys. Siitä. Try to flip them. Or maybe not that way. Chris, no. Jos sä koetat painaa siitä reunasta alas esimerkiksi, niin ei todellakaan saa flipattua ympäri. Jaska aika hyvin, niin ei kastu polvet. Sitten kun enemmän loiskuu, niin se pitää tämän kariin. Läämelat on kätevät. Täällä on tämmöinen väkäinen, kun se osoittaa tänne alaspäin, niin sitten se on hyvin. Eteenpäin melonta kun lähtee, niin melaukotetaan tuosta varpaiden kohdalta veteen. Ja vedetään tästä sivulta ja nostetaan tuosta Thank you.
älä laita suuta siihen. Thank you.
Monumentet som är uppställt, det är två plåtskivor som när man kommer rätt